Moi kaikki! Mä oon tänään ajatellut näyttää teille, miten mä suunnittelen hevosten viikkoa ja miksi. Tässä on mulla on sellainen kalenteri. Mä istun tässä meidän satoluhuoneessa. Ja mä oon kirjoittanut kalenteriin. Mä kirjoitan aina sinne kaikkien hevosten nimet ja mitä ne tekee. Mä näytän teille. Eli tässä se kalenteri on. Tässä lukee niinku kaikkien hevosten nimet, mitä ne tekee joka päivä. Ja milloin niitä on rokotettu, raspattu, kengitetty. Ja sitten täällä on myös kaikki kisat, mitkä on, niinku, mitä me ollaan katsottu, että niitä järjestetään. Eli ei vaan ne kisat, mihin mennään, vaan sitten pystyy katsoa täältä, että okei, että mitkä olisi hyvät. Ja yleensä mä suunnittelen niinku, ainakin sille maanantaina mä suunnittelen koko viikon. Joskus mä suunnittelen 2 viikkoa jopa etukäteen. Ja se on mun mielestä sen takia hyvä, että silloin pystyy näkemään, milloin niitä pitää kengittää, milloin raspata ja niin poispäin. Ja sitten samalla niin pystyy näkemään vähän, että mitä ne on tehnyt. Et ei aina muista, jos on päässä vaan suunnitellut, niin ei muista, että mitä ne tekikään maanantaina sit, kun nyt on perjantai. Eli se on musta sellainen hyvä ja tärkeä juttu, ainakin silloin kun on monta hevosta. Mutta kyllä mä suosittelen sitä, vaikka olisikin 1 hevonen, niin se on hyvä mun mielestä. Sitten mä oon tehnyt teille tänään sellaisen treenivinkin. Mä oon piirtänyt paperille, mitä mä tein mun nuorilla hevosilla tänään. Eli tässä on vähän puomiharjoittelua ja sitten tässä on innareita. Eli mä aloitan nyt yleensä, kun mä verkkaan, niin mä vähän tuun ehkä näitä puomia ravista. Nämä on puomia ravista ja vähän samalla kun lämmittelen heppoja. Ja tässä on sitten laukkopuomit ympyrällä. Et niitä voi tehdä tästä tulla kulmasta ulos ja tehdä ympyrä näin. Mutta niitä voit myös tehdä ravissa. Et yleensä tähän mahtuu niinku 2 raviaskelta. Ja sitten ne innarit, niin mun mielestä ne on tosi hyvät. Ihan niin kuin jokaiselle, että vaikka on vanha tai nuori. Siis kaikki nämä harjoitukset on hyvät, mutta innarit on sen takia hyvät kaikille, koska niissä pystyy vähän niin kuin, niissä saa hevonen keskittymään. Ja mä yleensä teen niin, että mä nostan ne vähän eri korkusiksi. Jotkut on vähän isommat ja jotkut vähän pienemmät. Et ei tarvi olla mitään sääntöjä, että kaikkien pitää olla yhtä isoja tai näin. Et musta se on hyvä, että hevoset saa vähän ajatella itse, että miten ne nostaa ne jalat. Ja siinä on vaan tärkeää, että muistaa pitää hevosen suorassa, koska sitten tietää, että se käyttää kaikki lihaksia ja jalkoja tasaisesti. Ja sitten mä yleensä teen niin, että mä tuun vähän joka suunnasta. Että mä tuun ensin oikealta. Sitten jos mä tuun oikealta, niin mä käännän tänne oikealle. Sitten mä vaihdan suuntaa puomin yli. Sitten mä tuun taas vasemmalta, niin mä käännän vasemmalle ja vaihdan suuntaa puomin yli. Ja näin poispäin. Ja näitä voi myös käyttää näitä puomia ihan vaan ympyrällä. Et tässä voi tehdä aika paljon ja se on musta ihan tosi hyvä harjoitus. Eli siitä vaan harjoittelee. Moikka moi!